joutuu ihan tuossa heiton lopussa, ja se yksi heitto, joka olisi ollut mittauskelpoinen, niin se meni sitten oikealta puolelta sektorista ohi, ja sekin on riittänyt tuonne 8 parhaan joukkoon. 89-34, Thomas Röder, 190-senttinen, 85-kiloinen keihäänheittäjä. Ja Röder nyt siis kolmannessa heittovuorossaan 89 metriä on jo tulluita kyllä alta tuo lähtönopeus keihällä ja sinne se painuu! Valtava heitto! Onko 90? Thomas Röder, Saksa tuulettaa tätä ja tuulettaa pitää! Valtava heitto! On se kunnossa tämä kaveri, että oikeastaan tästä kun mennään viikko eteenpäin ja niistä Euroopan mestaruuksista heitetään, niin mikään muu ei oikeastaan tässä enää voi Röderin kohdalla mennä vikaan muuta kuin se, että henkinen kantti ei pidä siinä oikeassa paikassa. Niin on varmaan tekemistä täällä. 91-28, nyt piirtämään uusia viivoja tuolle kentälle. 91-28, Thomas Röder, Saksa, tyynessä kelissä. Kun Leif Berg on jo kerran mainittu näissä selostuksissa, mainitaan uudelleen, koska mies piirsi eilen tuonne kilpailutaululle 91-12 Veikkauksen voittotuloksessa. No meni se vähän pieleen, on siinä nyt 16 senttiä